100. Vasen täys miinus yli nypyn 8. Vasen helppo alas 5. Oikee täys miinus pitkä lopussa yli 100. Vasen eri 5. Oikee eri plus 8. Vasen täys miinus ja oikee täys miinus 4. Vasen eri yli nypyn aukee 201. Nyppy keskeltä 150. Nyppy keskeltä ja oikee täys miinus lopussa yli 200. Vasen täys miinus 4, oikee eri pidä. Ja vasen eri miinus lopussa yli. Ja oikee eri plus 7. Oikee eri plus älä 7. Vasen helppo plus lopussa yli 101. Nyppy keskeltä 5. Vasen täys 101. Oikein helppo plus alas 100. Nyppy keskeltä 4, oikee täys miinus ja vasen täys miinus 7. Vasen eri ylös 4. Oikee eri plus 7. Vasen helppo plus ja oikee helppo plus 8. Nyppy keskeltä 151. Nyppy oikea laita 100. Pitkä nyppy keskeltä ja vasen täys miinus 8. Vasen eri ja oikea täys miinus 100. Vasen helppo älä 5. Oikea täys miinus lopussa yli 7. Oikee täys miinus 5, vasen K-risteys 201. Oikee helppo 100. Oikee helppo 8. Vasen täys miinus 100. Vasen eri pitkä. Ja oikee täys miinus 100. Kyllä paska. Oikee helppo plus mene 8. Nyppy keskeltä 8. Nyppy oikee laita 150. Vasen täys 8, oikee täys miinus, älä 2 tolppaa 151. Vasen helppo plus 100. Huomio. Vasen O. Varoitus. Ja oikee helppo plus 8. Oikee helppo 8. Vasen täys miinus 100. Vasen täys miinus 5. Oikee helppo lopussa yli. Ja vasen helppo miinus älä 101. Nyppy keskeltä 3, vasen täys miinus 7. Oikee täys miinus ylös ja vasen täys miinus yli nypyn 100. Oikee täys 8. Nyppy keskeltä 100. Nyppy keskeltä 8. Vasen helppo plus
151. Oikee eri plus lyhyt 100. Lae nyppy ja oikee täys miinus 8. Vasen eri plus pitkä alussa älä 7. Oikee täys miinus 100. Vasen eri pitkä 150. Oikee helppo miinus malta 100. Nyppy keskeltä 5, oikee täys miinus 5. Oikee täys 8, vasen täys yli nypyn 100. Nyppy keskeltä 3, oikee täys miinus 150. Nyppy ja oikee täys miinus jarru 7, huomio, vasen K ahdas 100. Oikee täys yli nypyn 150. Vasen tiukka risteys älä 101. Oikee helppo plus älä 3 tolppaa 251. Oikee helppo plus 8. Vasen eri virun pitkä 8. Oikee helppo plus yli nypyn 8. Oikee tiukka risteys älä. Ja vasen K-risteys älä. Oho. 200. Aha. Nyppy keskeltä 150. Maali 100. Vasen helppo. Miksi tuntuu, että tätä kulje mihinkään?